Rauhaa. Mä tulin todistamaan, mistä Herra on mut pelastanut ja missä mä nyt sit oon, kun mä oon pelastettu. Mä tulin uskoa tuossa 3 vuotta sitten suurin piirtein. Eli huonoa elämää maailmassa. Sydän oli täynnä katkeruutta ja vihaa ja oli päihdeongelmaa kaikenlaista. Mä olin väkivaltainen ja kaikki tavoin niin kuin paha ihminen. Tuli ryypiskeytyä ja tapeutua ja oli vankilas monta kertaa ja uskoi aina Jumalaan Jeesukseen jollakin tavalla. Aika harvoinen oli mun mielessäni, mutta aina silloin tällöin kävi mun mielessäni ja joskus rukoilinkin ja joka kerta muuten, kun mä rukoilin Herra niin apua, vaikka mä olin syntynyt, joka kerta tuli niin semmoinen lohdutus, aina, jos oli joku pelkotila tai joku, niin aina kun rukoilin, niin aina se auttoi. Herra niin uskollisesti todisti itsestään, aina vaikka se oli täysin eli semmoista pahaa elämää. Mutta sitten kun mä mietin niin enemmän sitä, että pitäisikö uskoelämää niin enemmän lähteä, tai Jeesus niin enemmän miettimään, sitten mä mietin, niin, että sitten mun pitäisi luopua omista synneistäni ja se tie nousi niin kuin siinä pystyyn, että ei, en mä pysty, niin kuin, nämä on liian rakkaat nämä synnit mulle. Sitten mä olin 4 kertaa vankilas ja oli muutenkin niin kuin elämä niin kuin siviilipuoleen niin kuin ihan semmoisessa umpikujassa ja oli taas vankilassa ja tuntui niin kuin, mä olin niin kuin kaikki niin kuin nähnyt vähän semmoista niin kuin parempaa elämää, huonoa elämää. Kaikki oli nähnyt, mikä ei antanut niinku semmoista tyydytystä. Joka paikassa oli niinku huono olla, missään ei ollut koskaan niinku hyvä olla. Ja mä makasin semmoisessa eristyssellissä tuo Saramäen vankilassa. Siellä betonilattialla. Ja sitten mä tulin vielä kipeäksi. Ja sitten siinä kohtaa niinku pistettiin sillai, niinku nöyrty sinne. Ja sit mä rupesin oikein niinku huutaa Jeesusta, että Herra, että sä vaan niin näet mua, että nyt ei pyyhi kauhean hyvin, että jos sä oot jossain, niin auta Herra Jeesus mua. Ja tuli semmoinen valtava siunaus siihen selliin, missä mä makasin ja mä hymyilin siellä sellilattia. Mä olin viikosia vaan, mä en oikein syönyt mitään, mä hymyilin vaan, ne vartijat vaan mä luulin, että mä oon löytänyt jonkun pussukan jostain, kun ukko oli niin iloinen. Ja päätin siinä sitten, että nyt mä rupesin seuraamaan Jeesusta ja mä pääsin sieltä sitten pois niin kuin normaalisiin vankilakerroksiin. Niin sitten joku ihme pelko tuli mun sydämeeni, että kun mä olin päättänyt, että mä pyydän Raamattua sit niitä vartijoita, kun mä pääsin täältä ja niin kuin sanoin kaikille, että mä oon tullut niin kuin uskoon. Mutta sitten tuli joku pelko ja mä ajattelin, että en mä kehtaakaan, niin kuin, mitä ne sanoo, kun mä oon tullut uskoon, ne pitää mun ihan hullun. Ja pidi suuni kiinni ja sitten tietysti lähti siunaukset ja kaikki. Ja mutta mua sitten ihan älyttömästi niinku kadutti ja harmitti se, että kun mä en edes ole yleensä tuommoinen pelkuri, kuin mä niinku nyt olin noin, ja että voi että, Ja sitten mä rukoilin, että Herra, että jos sä vielä kerran niinku tuut, niin mä lupaan, että mä voisin vaikka sanoa koko maailmaa, mä en häpeä sua enää kertaakaan. Ja Herra vaan mä näki mun sydämen, mä en tosissaan. Mä pääsin sitten siviiliin ja sitten meni sitten vuosi. Enkä mä sitä silloin tajunnut, mä olin semmoisessa niinku pesuämpärissä, siinä tapahtui se vuoden aika niinku ihmeellisiä asioita, että mä en enää niinku saanut niinku vihasta sillä lailla niinku enää niinku kiinni ja semmoisia erikoisia asioita. Sitten yksi kaunis päivä, sit vaan, mä itse asiassa mä olin asunnoton silloin ja mä olin kaveritykön yksinä, oikein niin kuin tiedä, miksi just silloin, mutta kumminkin jysähti niin kuin 1 000 000 volttia Herra niin kuin, tuli siihen samaan paikkaan, missä mä olin ja mä tunsin, mä tulin niin kuin usko. Siinä mun uskoa tulossa, niin mikä ei tapahtunut pikkuhiljaa, vaan kaikki tapahtui niin kuin salama nopeasti. Mä tunsin, kun katkeruus lähti mun sydämestäni ja ja mä tunsin, että mä olin saanut mun syntini niin kuin anteeksi ja mä makasin siinä niin kuin monta tuntia, kiittelin vaan Herraa. Mä tiesin, että mä oon nyt uskossa ja mä kysyin Herralta, että onko mä nyt uskossa. Ja mä kuulin Herra, kun Herra sanoi mulle, että oot nyt sä oot uskossa.
siihen kämpästä mä lähdin uskovaisen miehen, mä päätin, että mä en mene vanhaa elämää enää niin ollenkaan takaisin, että se oli niin päiväselvä asia. Et mä niin sanoinkin mielessäni, herra, mä lähdin kävelemään niin tohon suuntaan, että mä vaan luotan siihen, että sä tuot mun elämäni jotain niin uutta, että siinä vanhaa mä en voi mennä ollenkaan. Ja saman päivän mulla oli sitten kämppä, herra oli valmiiksi järjestelyasia, mulla oli saman päivän sitten kämppä ja mun jäi kaikki päihteet, kaikki jäi niin siihen hetkeen. Koko rikollinen mieli jäi siihen hetkeen. Tuli ihan toisenlainen mieli. Tuli niin se mieli, miksi Jumala ei mun alun perin niin luonutkin. Ja, jos ennen oli sillä tavalla, että ei ollut missään hyvä olla, niin vaikka ei tämä niin ruusuutanssimista ole nyttenkään ollut, niin ihan sama missä mä oon ollut, niin on ollut hyvä olla. Ennen kaikkea lähtenyt se viha ja katkeruus sydämestä, tullut niin rakkaus tilalle, tullut lähimmäisen rakkaus, mikä oli semmoinen ihan vieras homma. Ja, löytänyt hyvä seurakunnan ja hienoja veliä ja sisaria. Ja, tällä hetkellä saa palvellakin herraa. Meillä on semmoinen itisfriilta, jota tehdään ruokaa niin noille vähänvaraisille ja kodittomille. Ja siellä paljon tulee semmoista porukkaa, mikä on tuttu, ja sitten siellä kadulta, niin ne ihmettelee, mitä toi... saanut ikään kuin kirkastaa herraa, kun ne näkee, että toi sama hampuusi, ketä oli vähän aika sitten tuossa kadun, niin nyt se täällä puhuu Jeesuksesta ja tekee ruokaa, niin nekin tajuu, että ei tämä nyt ihan inhimillistä ole, että jotain outoa tässä on, että onkohan se oikeasti olemassa se herra, missä se puhuu. Ja sillä tavalla, joo, mä suosittelen Jeesusta ja jes, kaikkea hyvää. Kiitos Miksu todistuksesta ja minusta se on ihana, kun se on aito. Miten se joku maallinen laulu menee, sanoo, että ei älä koskaan ikinä muutu, pysy aina tuollaisena kuin olet. Ihminen voisi olla se aito oma itsensä, niin se on. Muuten kyllä me saamme muuttua mielemme uudistuksen kautta. No täällä on sitten kristittyjä vai kiristettyjä? Vai onko kaikki niin uskossa, että silmätkin on ristissä, että ei vaan, kyllä se sallikaa. Teillä on nyt tänään täällä semmoinen vähän erilainen puhuja, että antakaa anteeksi, että mä oon nurkari Marko vuoden Vesaa nuorempi ja 18-vuotiaana noin sain armon tulla uskoon. Montakyt yksi vuotta on seurattu ja sillä tavalla on kirkastanut, että itse on tullut pahemmaksi, mutta Herra on vaan aina parempi. Hän on jaksanut minua huolehtia minusta ja pitää huolta ja uskon, että pitää edelleenkin. Ja tuo teksti tuossa teidän kauniin rukoushuoneen seinässä, tähän asti Herra on meitä auttanut, on mua puhutellut kovasti ja siunannut ja teksti, joka on mun sydämellä ollut, itse asiassa se vaihdettiin, piti puhua toisesta aiheesta, mutta koen syvää kehotusta ja iloa. Joskus semmoiselta saarnaajan ruhtinaalta Charles Haddon Spurgeonilta, Spurgeon, ensimmäinen purku, joka tuli uskoon, Spurgeon. 4-5 000 kävi häntä kuulemassa Lontoon tabernaakkelissa aikana. Nuori mies piti väkeviä saarnoja, niin hän sanoi, että joskus kysyi häneltä, että mikä on, häneltä kysyttiin, että mistä tietää, mikä on se teksti, mistä tulisi puhua. Niin sanoi, että se on se teksti, mikä sinulle hymyilee. Ja minulle on hymyillyt ensimmäinen Mooseksen kirja 24. luku. Eikä meinaa sitä lukea, koska siinä on 67 jaetta. Mutta tämä luku on siis, että Abrahamin palvelija noutaa Rebekan Iisakille vaimoksi. Ja haluaisin sanoa, että tämä luku on puhutellut mua siksi, että tiesitkö, että sinua on ajateltu jo silloin. Sinun tarinasi löytyy 1 Mooses 24. Mikä tarina? Kyllä, sinua on ajateltu jo silloin.
No mitäs aikaa silloin eletty? Iisakin ja Rebekan elämän vaiheita on tapahtunut noin 1952-1772 ennen Kristusta. Eli mennään ajassa noin 4000 vuotta taaksepäin. Jo silloin on Harjavallan Seppoa, Maria, Miia, Annikkia, Rauhaa, Miksua, Markoa, Perttua ajateltu. Nimittäin tässä on todella kaunis kuva, kun ehkä muutama jakeen siitä luen. Ja yksi Abraham oli vanha ja iäleksi tullut ja Herra oli siunannut Abrahamia kaikessa. Niin Abraham sanoi palvelijansa talonsa vanhimmalle, joka hallitsi kaikkia, mitä hänellä oli. Pane kätesi kupeeni alle. Minä vannotan sinua Herran taivaan Jumalan kautta, ette tota pojalleni vaimoa kananelaisten tyttäristä, joiden keskuudessa asun. Vaan menet minun omaan maahani sukuni luo, otat sieltä vaimon pojalleni Iisakille. Tässä haettiin vaimoa ja kuvaillaan yksityiskohtaisesti, miten Iisak sitten sai vaimon ja puolison. Ja Jeesus viittaa, meidän tulisi löytää, sanottiin Mooseksesta, että evankeliumissa Jeesus sanoi, että Mooses, minusta hän on kirjoittanut. Tästä pitäisi löytää Jeesus ja Jeesushan viittaa itseensä sulhasena, esimerkiksi Markuksen evankeliumin toinen luku ja jae 18-19. Jeesus ja morsian. Oikeastaan uskoon tulo on sitä, että tulee Jeesuksen omaksi. Aikanaan Porissa 70-luvulla oli nuoriso herätystä kovasti tuolla ja Vapaakirkossa taisi nuorten kuorossa laulaa 75, että jos nuorisokuoro tempastiin lavalle, niin 75 nuorta kuule tukat hulmuten täräytti. Hengen voimaa, sitä tarvitaan, ja hän muutti kaiken, hän muutti kaiken. He oli semmoinen Tynjälän sisarukset, ja mikä se oli se semmoinen yhtyekulo. Minä en silloin vielä tullut uskoon, mutta kuulin näistä kokouksista, koska aikoinaan tullut uskoon Pentti Tynjälän kautta, tämä Asko Tynjälän isän kautta, silloin oli herätystä ja oli täälläkin on kuulemma teetupa, niin silloin pidettiin kanssa jonkin sortista teetupaa ja siellä kävi paljon sitten nuoria ja toiset oli nauttinut muutakin kuin kansalaisluottamusta. Niin siellä oli se Tynjälän Raija, oli, niin joku poika sitten teki näin, niin Raija oli vasta tuo uskova sisar sanoi, että näpit irti, mä oon Jeesuksen oma. Mitä on olla kristitty? Se on olla Jeesuksen oma. Jeesus omistaa minut ja minä saan seurata häntä. Minä kuulun hänelle. Hän on mun lauluni aihe. Ja sitten niin ihanasti tuli tuo parannus, miksi ei ole aina ollut uskovainen. Itse asiassa hän on ollut sukellusveneessä töissä. Nimittäin hän on ollut torpedo. Ja sanoi, että mikä ala. Vanha elämäjuttu, niin mä en sen tähden, että Kersko eikä hän siitä kertonut, mutta mä yritän kertoa sen, että mitä ero on pimeydellä ja valkeudella. Mitä ero on ihmisen työ ja Jumalan työ. Minä en ollut torpa, mä olin tavallinen suomalainen Tauno Tasalakki. Ikinä tehnyt mitään mainittavaa, ellei jotakin mokannut. Ei ikänä, siis kaikessa olin keskinkertainen. Että ei vaan harmaasta massasta millään tavalla erottuisi. Mutta sitten tuli etsikko aika mun elämään ja kiitos Jumalalle, että oli eläviä uskovia. Ei ollut kuolleita. Mistä erottaa elävä ja kuolleet? Kuolleet ei puhu, vaan puhuuko? Ei, kuollut on hiljaa. Ei puhu mitään. Kuollut kristitty ei puhu mitään. Elävä kristitty puhuu. Ei sen tarvitse saarnata, eikä sen tarvitse tällä suulla puhua, mutta se elävä jo puhuu. Joku huokuu, että tuossa uskovainen ihminen. Munkin elämääni lähetettiin uskovaisia ihmisiä, jotka tuu Teetuvalle. Ja mä menin ja sitten siellä yksi entinen mustavyön judoka, armeessa kapiaisena ollut äijä, siis millään tavalla hengellinen. Aikoinaan Suomessa nopeimpia, jotka saavutti mustavyö olympiavalmennettava, oli hänen persoonansa ei millään tavalla ollut, että olen
uskovainen. Hän oli tullut uskoon nuorena miehenä. Ja se saarnas tuolla T-tuvalla, että kitarisat oli tässä, että se huusi kyllä. Oli huutava ääni. Ja mä ajattelin, mikä tämä on? Sitten ne pyysi, että tuukko seuraavana päivänä tuonne kokouksiin baptistiseurakuntaan. Niin kun mä olin just sanonut, että mä oon uskovainen kristitty, niin pakkohan mun sinne oli sitten mennä. Että mä sinne menen. No totta kai nyt uskovainen seuroihin menee. Herran huoneeseen, missä Herra on. No minä menin. En mä sitä saarnasta paljon muista, kun me aina hiotaan näitä tekstejä ja luullaan, että se on nyt, onko kaikki viimeisen päälle sanottu. Ei semmoista, mutta sen ilmapiirin ja hengen tunsi. Ja kun se saarnaa, kuka haluaisi tulla uskoon, niin nosta kätesi nyt, niin kyllä oli muuten raskas käsi nostaa Tauno Tasalakilla. Mutta mä ajattelin, että menköön syteen tai saveen. Että Jeesus kärsi sillä ristillä julkisesti mun puolesta. Se ei hävennyt mua. Mulla tuli sama miksu se häpeä tunne, että mitä mä nyt, että kehtaanko nostaa. Mutta mä ajattelin, että jos mä oon kerran syntiä kehdannut tehdä, niin kyllä mä kehtaan nostaa käteni Jumalan puoleenkin. Ja nostin. Ja taivas huomioitsi sen. Ja mä ihmettelin sitten, kun kävin edessä rukoiltavana kokous loppuun, niin ne kaikki mummot tuli ihmeisesti kättelemään ja ihmiset tuli halailemaan. Näille nyt tuli, kun onnitteli niin valtavasti. No ne tietenkin iloitsi, että yksi oli tullut uskoon ja tehnyt uskonratkaisu. No siitä se lähti. Eli mäkään en ole aina, mäkin olen ollut muissakin kuin kirkossa kulkenut. Mutta Jumala tuli ja pelasti. Ihan me ollaan tavallisia ihmisiä kaikki. Joku joskus kysyi, että saako sinne teidän kokouksiin tulla? No mä täällä voi totisesti. Sitä me ollaan just yritetty. Että te ihmiset tulisitte tänne, että ei tämä ole vaan meidän kerholle, tai lahkolle, tai klubille, tai nimelle, vaan tämä on kaikille. Niin kuin tässä sanottiin, että meni tämä palvelija, jonka nimeä muuten ei mainittu, niin meni kutsumaan sitten hän meni sinne kaivon äärelle ja katsoi, kun tyttöjä tuli ammentaa siitä vettä ja sitten hän antoi semmoisen merkin, että ammenna vettä sinun kameleellesi, kunnes ovat juoneet kylliksi. Ja sitten hän kysyi, että kenenkä tytär olet, olen Petuelin, Milkan pojan tytär. Ja silloin mies kumartui maahan, kiitetty olkoon Herra, joka johdatti tätä tietä. Ja kyllä siinä kuule johdatusta vaaditaankin, että ihminen tulee uskoon. Ja saa uskon ratkaisun tehdä. Se on kyllä suurenmoinen asia. Ja sen tähden, jos sä, joka katselet tätä ehkä YouTubesta tai olet täällä tänään, niin jos sulla on uskovaisia ihmisiä, niin siinä se on se kaksi asiaa, että uskovainen ihminen. Että se on ihminen, se on vajaa niin kuin sinäkin, mutta se on. Se erottaa, että hän on laittanut turvansa, luottamuksensa Jeesukseen. Niin ole rohkea. Sullakin on täys oikeus ja mahdollisuus lähteä Jeesusta seuraamaan, koska tämä palvelija sitten kysyi tältä Rebekalta, että tahdotko seurata minua ja tulla sinne, lähteä sinne häätaloon. Ja hän oli valmis sitten lähtemään. Ja se, mikä mua puhutellut kaksi asiaa, niin kirjoitinkin tänne, että istuminen tappaa. Suomessakin on sellainen tappava tauti, kun istutaan töissä ja autossa ja kokouksissa. Kaikissa istutaan. Paitsi onhan ne, mikä se on, ne ortodoksit vai mitkä, kun ne seisoo sen Jumalan palveluksen, niin on ne aika sankareita. Silloin toivotaan, ettei kukaan vedä pitkästi. Mutta istuminen tappaa, niin se, että millä tavalla erikoisesti saa kokea huolenpitoa, että tähän asti Herra on meitä auttanut, niin sanoisin, että yksi on semmoinen, että on liikkeellä. Niin kuin tuo palvelus, että lähde minun kanssani, niin mennään sinne Iisakin kotiin. Niin lähteä liikkeelle. Miksi sä lähdit uskonsa liikkeelle? Ei ollut edes kämppää. Ja sekin järjestyi, kiitos Jumalalle. Tuolla Porissa kaikki asiat voi järjestyä. Porissa kerran eräs mies tuli uskoon ja muistaa, että hän oli hampaansakin menettänyt maailman teillä. Niin sitten se tuli kerran meille kylään sitten siinä kotona, että
mihin se meni, niin sanoi, että hän meni peiliä eteen katsoa, että Herra antanut hänelle uudet hampaat. Etuhampaatkin oli pois. Ja minua siunasi tämä veli sitten myöhemmin. Hän on jo kohta 30 vuotta ollut uskossa. Niin sanoi, että yhden kerran se meni peili eteen kanssa ja sitten se sanoi näin, katteli sieltä itseäsi ja sanoi, kiitos Herralle minusta. Ja se kertoi sen. Ja minusta se on ollut valtava raamattutunti. Tuo lyhyt lause. Kiitos Herralle minusta. Miksu tuossa hehkutteli, että se oli kattonut TV-7 näistä kuin luonnon ihmeitä ja oli lumihiutaleitakin. Sanoit, että jokainen niistä lumihiutaleista on erilainen ja sitten kun ne on vielä matemaattisesti kaikki niin kuin systemaattisesti kauniisti laitettu, niin mä sanoin, että kyllä siunaa. Että. Mä siunaan, että Jumala on luonut ainutkertaisen ihmisen lumihiutaleen. Sanoin tiedemiehelle, että luokaapa nyt sitten tämmöinen 6 miljardia lumihiutasta, tehkää niistä jokaisesta hiukka erilainen. Niin on se kuulija joka päivä, kun niitä satelee tuolla, niin on se ihmeellistä. Ja sitten sen takia mä aina sanon, että pitäisi ihmisen tajuta jo siitäkin, että kuinka arvokas se on. Sä oot muuten tosi arvokas tuo meidän äänittäjäveljemmekin tuolla, kun saatana on susta kiinnostunut ja Jumala on susta kiinnostunut. Miksi sä silloin oot tosi arvokas? Ehkä tämä on maailman viisaa, että ei ole minusta... Kukaan nurkari Marko kiinnosta pätkääkään. Mutta sielunvihollinen ja Jumala on meistä kiinnostuneita. Eikö me silloin olla arvokkaita? Ja se on jännä kyllä, kun saatanan töitä katsoo, niin ne on aina, että se matkii. Tulee antikristus, matkii Kristusta, väärä profeta, se aina matkii kaikkia. Ja sitten matkii jopa hyvin hengellisiäkin suorituksia. Ajatellaan, että ne on tosi hengellisiä, kun ulkonaisesti näyttää. Mua siunaa se, että tuo ainutlaatuinen. Tynjällä Asko kertoi, että eräs huumeveikko oli tullut uskoon. Ja siitä kysyttiin, että voisitko sinä tulla kertoa, miten se tapahtui. Silloin oli vielä pitkä letti tähän asti. Niin se sanoi, että se todisti näin. Sanoi, että hänen todistuksensa oli hyvin lyhyt. Se tuli sinne puhujapöntön taakse, veti pari kertaa tukalla näin ja sitten sanoi, voimaa on! Ja meni penkkiin. Voimaa on! Ja sehän kuvasi sitä Jumalan voimaa. Kuinka valtava on se voima. Ja se mikä ystävällinen teksti mua saarnasi tässä, että tässä missä kaikki sai alkunsa oli se, että jo silloin kun Abraham oli valmis uhraa Iisakin, niin oli se ajatus, että Iisakille sitten haetaan. Abrahami teki sen päätöksen, että Iisakille haetaan morsia. Ja tiedäks mitä se mulle sanoo, niin Jumala on tehnyt päätöksen, että hän kutsuu minua, Markua kerran, sinua kerran. Hän on tehnyt jo ajat sitten päätöksen. Että mä kutsun tätä, tahdotko lähteä seuraamaan, niin kuin tässä sanottiin, tämä Abrahamin palvelija sanoi sille, tahdotko tyttö lähteä seuraamaan. Ja jos sinä tahdot, niin tiedä, että Jumala on tahtonut jo ennen sua. Kyllä mä tämän tiedän, sä sanot, juu, mutta mä oon huomannut, että tämä ei ole tietopuolella tämä taistelu, vaan tämä on äkkiä tunnepuolella ja henkivalloissa. Ai mitenkä niin? No mua siunas, mä sanoin Veskulle ja tälle ihanalle hänen puolisolle, että opa hieno laulu, että mä oon yli 20 vuoteen laulut, että voittoon, voittoon. Ja mä paljastan teille nyt salaisuuden, kun se viimeisen kerran se lähti, se kertoi säkeistymään, mä jouduin kamppailuun. Ai mitenkä niin? No kun mun mieli teki pompata ylös, mä että tätä ei voi laulaa istualtaan, tää on niin valtava laulu. Mutta sitten mä katsoin, että ei, nämä on kaikki niin hartaana ja hiljaa. Marko, älä riko tätä hartautta nyt. Toisaalta mä no pitäisikö se rikkoa? Ei, älä riko tätä hartautta. Että kyllä se olisi niinku hienoa, että joskus ruumiskin voisi olla ihan ylistävässä ja kiittävässä ja Jumalan kunniaksi. Joskus eräs veli sanoi, että hän on pannut merkille, kun juutalaisikin rukoilee, ne on sillä muuri ääressä, niin se on, että niiden ruumiskin menee niin kuin tälleen oikein, kun ne oikein niin kuin keskittyy siihen rukoukseen.
Suomalainen on aina, niin kuin minä ja yksi veli nauristettiin, kun sanoi, että hän menee vähän hiljentyy. Niin se katto, niin se oli 5 minuuttia ja se nukkui siellä. No se tosissaan hiljentyi. Meidän suomalainen hartaus on tätä, että vähän hiljennytään. Vai niin, sanoi vaimo, kun siellä se hiljentyi. Ymmärrät sen pointin, että joskus olisi ihan hyvä Jumalan kunniaksi vaan nousta ja sun tekisi mieli rukoilla, niin täällä on piru ja sitten omatunto tässä itse ajattelet, että älä nyt vaan rukoile. Tänäänkin sä kiukkuisesti sanoit sun ukolles, mikä uskovainen sinä olet. Tuommoisesti ajattelit, on parempi nyt kuule, että et rukoile hiljaa. On vaan hiljaa. Istu paikallas, älä puhu kelleen mitä. Parempi, ette yritä olla nyt minkään sortin uskovainen. Näin se henkivalloissa se hyökkäys käy. Silloin pitää oikein, mitä? Vastustakaa perkele, että niin sen teistä pakenee. No sitten varmaan rukoile nyt Jumalan kunniaksi ja ihmisille avuksi. Vaikka on heikko, niin varmaan kerron. Kerron Jeesuksesta tai uskalla lähteä liikkeelle ja kerron hänestä. Ja se on jännä, kun me lähdetään liikkeelle, niin sitten tässäkin tapahtui näin. Mennään sinne 1 Mooses 24, kun tämä sitten palvelija kertoi tälle Rebekalle ja hänen perhekunnallaan, jakeesta 34. Minä olen Abrahamin palvelija, Herra on suuresti siunannut minun Herraani, että hänestä on tullut mahtava mies. Hän on antanut hänelle pikkukarjaa, raavaskarjaa, eli Iisakille, kultaa, palvelijoita, palverjettejä, kameleja, aaseja. Ja Saara, Herrani vaimo, on vanhalla iällä syntynyt erälle pojan, antanut hänelle kaiken omaisuutensa. Ja Herra vannotti, että älä ota kaananilaisten tyttäristä puolisova, vaan ota sieltä pojalleni vaimo. Silloin minä sanoin Herralleni, entä jos tyttö ei seuraa minua? Niin sitten sanotaan, antaa matkasi onnistua, niin saat pojalleni vaimon minun suvustani, isäni perheestä. Ja sitten niin siinä kävi, kysyttiin hänen omaa tahtoa, että haluatko seurata. Ja sitten jakeesta 52, kuultua heidän sanansa Abrahamin palvelija kumartui maahan Herran eteen. Sitten palvelija otti esille hopea, kultakaluja sekä vaatteina, antoi ne Rebekalle, myös hänen veljelleen ja äidilleen hän antoi kallisarvoisia lahjoja. He söivät, joivat ja hänen seuralaisensa olivat siellä yötä, mutta kun olivat seuraavana aamuna, sanoin, päästäkää minut menemään Herrani luo. Tähän ennen kuin päättelen, haluaisin hetken pysähtyä. Se on jännä asia, että kun ihminen tulee uskoon, niin se ei ole vaan sitä, että se alkaa, niin kuin Jehovan todistajilta kysyt, että miten pelastua, niin se, että pitää alkaa opiskelemaan. Me emme sano, että pitää alkaa opiskelemaan. Emmekä ole Jehovan todistaja, vaan te tulette olemaan minun todistajiani. Jeesus sanoi, eikö niin, te tulette olemaan minun todistajiani. Ja kun me ollaan Jeesuksen todistajia, niin tässäkin palvelija antoi hopeaa, kultakaluja, vaatteita. Ja antoi kallisarvoisia lahjoja. Niin se on muuten jännä, että kun ihminen tulee uskoon, niin hänelle annetaan niin kallisarvoisia lahjoja, että maailma ei niitä koskaan voi antaa. No, sanon heti 3. Laskekaa sitten, onko Bill Gatesillä tai Amazonin perustajalla semmoisia tai harjavalla herralla ja Hidalgolla semmoisia antaa. Usko, toivo, rakkaus. Joku kysyy, että no, minkä arvoisia noi on, että noi ei ole minkään arvoisia, että parempi rahoa. Ei. Kuinka monta julkista tuolla urheilijatähteä, laulaja, pop-tähteä ynnä muuta on kuollut ja niillä on miljoonien omaisuudet. Ja ne on silti I'm so lonely, että olen niin yksinäinen. Ne kuolee huumeisiin aina, niillä on mainetta, niillä on kunniaa, ne on näkyvillä joka paikassa, että eräskin eräs semmoinen suomalainen julkis, joka televisiossakin paljon ollut hänen puolisonsa uskossa, niin keskusteli tämän julkiksen kanssa jossakin. Me vähän aikaa yritettiin, niin kaikki, jotka meni ohi, ne aina tunnisti sen.
niin mun kävi sitä sääli, mä että miten sä jaksat tätä, ettei sä pysty mihinkään keskittyä kuin kaikki. Sano, että kerran mä menin Scorpionsin rock-konserttiin ja sanoin, että mä laitoin isoimmat mustat lasit, mitä löytyi, ja hatun päähän, ettei kukaan vaan tunnistanut, niin ensimmäisen laulun aikana joku jo tunnisti hänet, että kuka siinä on, niin sanoi, että saanko mä tulla ottaan kuvan. Ja sitten hän laittoi käden näin, niin sanoi, että koko sen 2-3 tuntia, kun se konsertti oli, niin käsi oli näin ja aina vaan vaihtui siinä, kun otettiin kameralla kuvassa, että hän ei saa olla missään rauhassa. Mä että ei käy kyllä sua kateeksi, että sääliksi käy. Jos ihmiselle ei ole uskoa, toivoa, rakkautta, niin mitä hänellä on? Mikä syy hänellä on elää? Ja vielä parempi, millä tavalla hän sitten aikoo kuolla? Käyn punttisalilla, vaikkei sitä heti huomaakaan. Menee rautatangon taakse, niin korvat näkyy. No ei sunkaan. Mutta käyn tuolla stadionilla, missä käy vanhoja ukkoja, vaikka itsekin tässä on vanha, mutta niitä on kiva kuunnella, kun menen sinne, niin on semmoisia 70-kymppisiä ja jopa vanhempia. Niin sitten mä, no niin, kiva äijä taas nähdä teitä. Ja se on joo, kiva. Ja sitten, että täällä te vaan jaksatte käydä, että kyllä. Aina kurjaa loppuun asti, sanoi toinen. Niin toinen sanoi toisen, että älä nyt tuolla tavalla. Sanoi, no joo. Mutta se alkoi niin kuin mulle saarnaamaan, että kurjaa loppuun asti. Mä että voi kamala, että ilman toivoa, ilman Jumalaa maailmassa. Että ei tässä auta mitkään pakkelivoiteet enää ja ei turha olla nuorekkaan. Harvassa maassa 70-kymppiset miehet laulaa, että minä tunnen kuinka vauhti kiihtyy. Että vaikka se kuinka kiihtyisi, niin kyllä se kuule rupeaa hidastumaan jossakin kohtaa. Väkisinkin tämä elämä menee, tykkää kyllä näistä veljeksistä, ei siinä mitään, mutta ymmärsitte tuon pointin, että väkisin ne elämän faktat ja tosiasiat tulee, että lähtö tulee. Lähdetkö suureen tuntemattomaan vai lähdetkö kotiin? Kiitos Jumalalle. Minä haluan kotiin Jeesuksen tykö. Ja mistä siitä voi olla niin varma, niin hän antaa jo lahjoja. Hän antaa hengen sinetin tänne. Hengen sinetin tänne sydämme, että minä olen Jeesuksen oma. Erään kerran nykyään saarnamies, eräs mies oli tullut uskoon ja päätän tähän näin. Hän sai sitten Jupalalta viisauden omien taistelujen kautta, niin joku tuli kerran hänelle tuolta sitten alttarille ja sanoi, että hän ei ole kyllä ihan varma, että onko hän uskossa, että onko hän Jeesuksen oma tai näin, että en mä varmaan ole. Niin sitten se neuvoi sitä ja sanoi, että no, mä tiedän, voitko sä tehdä semmoisen homman, että meet tuohon nyt kun ollaan täällä Harjavallassa, niin meet vaikka tuohon Harjavallan torille ja meet sitten sanomaan, siellä torilla ja huudat, että minä en usko, että Jeesus on olemassa. Voitko sen tehdä? No en voi. No silloinhan sä uskot, jos et sä voi tehdä. No niinpä juu. Tämä niin kuin edellinen ihminen oli tehnyt uskonratkaisu, sitä pelotti miksu hirveästi tämä sama juttu kuin sua ja mua, että haluaisi tulla uskoon, mutta en kehtaa kellekään sitä puhua. Niin se meni saarnaan ja luoi sitten sanoi, että haluaisin tulla uskoon, mutta en mä kyllä kehtaa kellekään tästä sanoa, että pitääkö siitä sanoa. Saarnaaja oli viisas, no ei tarvitse sanoa mitään, että rukoillaan tässä, haluatko seurata Jeesusta, antaa elämä Jeesus? Kyllä haluan. No sitten siinä rukoilta, että saanko mä tosissaan synnyt anteeksi? Kyllä sinä saat, sydämen uskolla tulla vannuskaksi, suun tunnustuksella pelastuta. Tämä on valtava. Se nousi siitä alttarilta ja käveli pois, että mä oon tullut uskoon, ei mun tarvitse kenellekään kertoa. Sitten se hippasi, että no niin, tässähän se meni jo siinä samalla, että minä sain kertoa hänestä. Että kyllä se on kuullut se Jumalan voima ja Jumalan valinta, niin kuin silloin Abrahaminkin kohdalla oli päätökset, että morsian valinta, se tahtoo mennä, niin morsian valmistettu. Ja niinhän siinä kävi, että Iisakki ja Rebekka löysi toisensa. Kun Jumala loi Aadam ja Eevan ja sitten teki se puolison siitä kylkiluusta, niin kuin Jeesuksen kylki puhkastiin siellä ristillä samalla lailla. Meidätkin on luotu Kristuksessa siellä ristin sovitustyön kautta, niin
niin mua siunaa se, että kun sanassa sanotaan Mooseksen kirjoissa, että hän toi hänet niin kuin Aadamin luo, kun se teki se Eeva. Niin mä oon miettinyt, on teillä hullu puhuja tänään, tämmösiäkin se on miettinyt. Siis mitä? No sitä, että millä tavalla se Jumala vei se Eevan Aadamin luo. Ottiko se kädestä kiinni ja vei sinne ja herätti vai millä tavalla toi hänet? Miten se on kirjoitettu? Hänen luo. Mutta toi kuitenkin, vai kantoko sylissään vai millä tavalla, mutta toi kuitenkin Eevan Aadamin luo. Ja mulle saarnaa se sitä, että Jumala on voimallinen viemään Markon taivaaseen erään kerran. Minun ylkäni luo, Jeesuksen luo. Uskot, se on muuten helppo uskoa toisen kohdan. Kyllä se tuo Vesan sinne vie varmaan, kun se on niin uskovainen. Viekö se, mutta en mä tiedä minua. Eikö meillä ole sama Jumala? Sama voima on Herran, sama kuin ennenkin, kun hän vaelsi kerran. Eikä kuolema, eikä mikään voinut pidättää, ei elämää voinut haudata. Uskotko, että Jumalan voima on riittävä sun kohdalla pelastukseen? Aamen. Kiitos. No nyt se tuli, aamen. Minunkin on hyvä lopettaa tämä. Kiitos Herralle. Käymme rukoukseen. Aamen. Kiitos Isä tästä aamupäivähetkestä, Herra. Kiitos näistä rakkaista vaeltajista tällä elämän polulla ja tiellä. Herra, montaa haastetta heilläkin ollut varmasti elämä aikana, Isä. Mutta sinä olet uskollinen ja totinen. Se tarkoittaa todellinen, halleluja. Herra, auta heitä heidän elämänsä taisteluissa. Herra, auta ja ojena väkevä kätesi juuri tänä päivänä heidän elämänsä myllerryksissä ja kivikohdissa, Herra. Siirrä edelleen, Herra, kivet pois. Anna enkeleitä vierittämään niitä, jotka ovat meille liian suuria. Herra, anna yliluonnollinen voimasi ilmestyä tänään väkevällä tavalla vahvistaen Herrassa ja hänen väkevyytensä voimassa, niin kuin on kirjoitettu. Kiitos Herralle. Uskomme pyhän hengen voimaa. Jumalan Jeesuksen veren voimaa, halleluja, väkevää voimaa, joka nostaa kuolleista, halleluja, joka kutsuu olemattomat ikään kuin ne olisivat. Ja kun tässä ollaan päät painuneena rukoukseen ja sinä, joka on siellä YouTuben tai somekanavien kautta, niin sinä voit rukoilla niin kuin tämä Miksu kertoi monta kertaa rukoilleensa. Ja sulla on lupa kokea, että Jumala vastaa rukouksiin, halleluja. Ketä tahdot, ketä olet sinä, joka tahdot, juuri sinua siunataan tässä aamupäivän hetkessä. Uskon, että Herra voi auttaa. Siellä Jumala siunatkoon, siinä keskellä, siellä perällä. Kiitos Jumalalle. Ystävät kätensä kohottivat esirukousaiheisiin. Sinä siellä ruudun takana, Herra siunatkoon sua näissä elämän taisteluissa. Haasteissa. Sano se, mikä kipeimmältä tuntuu sinun omin sanoin. Kerro se Herralle. Niin mekin olemme kertoneet itse kukin omalta kohdaltamme. Ja saimme kokea, että Jeesuksen voima ilmestyy. Halleluja. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, valistakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puolenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Kiitos Jumalalle. Aamen. Sitäkin joskus mietin, että Herra, valistakoon kasvonsa teille. Äitini kertoi joskus, että kun olin pikkupoikani, niin minä yritin jotakin äitille sanoa ja sitten äiti katse oli jossakin mua, niin minä otin käsillä näin hänen kasvoistaan ja pistin ne katsomaan juuri minua. Näin. Otin niin kuin näin ja sitten sanoin sen. Niin minä ajattelin, että mitä se on, kun Jumala valistaa kasvonsa sinulle. Se on jotakin semmoista tietä, että mä saan olla nyt tässä kaikki valtia edessä. Ja hänen kasvonsa kuuntelee, mitä mulla on asiaa. Ja mä saan sanoa hänelle. Tai ehkä me vaan tuijotamme toisiamme mykistyneenä. Eikö se ole valtava?
Aamen. Ja vielä kerran. Aamen. Ja jotta se kolmas kerta tuli, niin se tulee tähän rukousaiheeseen. Esirukous ja pyyntö sisaremme Ullan puolesta. Terveyttä kipeytyneeseen selkään. Ulla rukoilee itse Herramme Jeesusta Kristusta. Rukoillaan Ullan puolesta. Kiitos Jumala. Herra, tässä tilaisuuden lopuksi haluamme vielä erikoisesti siunata Ullaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Sinä parantaja, sinä Israelin Jumala, joka olit Herran joukkojen parantaja siellä miljoonien keskellä. Isä, näet kivut ja vaivat tänä päivänä, Herra. Kosketa Ullaa väkevällä tavalla, halleluja. Kiitos, kiitos, että saamme siunata häntä rukoilta ja selkä paranisi, Herra. Kosketa, kosketa, Jumala, rakas lohduttaja. Anna hänen oikein tuntea, että vanhurskaat rukoilevat, halleluja. Uskon rukous parantaa sairaan, halleluja. Kiitos, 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 Jeesus. Kiitos, että sinä oman nimesi kautta teet väkeviä tekoja vielä tänäänkin Jeesuksen nimessä. Aamen. Viedäänkö Porin lähetysseurakuntaan terveisiä etelästä? Teimme etelän matkan. Thank you.